Terve! Nyt päästiin uuteen jahtikauteen 2021-2022. Eli ihan mahtavaa. Uusi jahtikausi on nyt alkanut. Meillä on kaikki jahdit edessä, kaikki lomat on edessä, kaikki hauskuus on edessä. Se on aina mahtavaa, kun pääsee niin kuin joku loppuun ja joku alkaa, niin se on aina edessäpäin silloin. Jokuhan sanoo aina, että onko nyt lomat pidetty? Ei, mulla ei ole koskaan pidetty, mulla on aina edespäin. Se on hyvä elämänasenne semmonen, että ne on aina edessäpäin. Ja ikinä ei saa käyttää sanaa lomille lompsis. Ja sitten kun tullaan lomalta, niin onko lomat lusittu? On kiellettyä tommonen. Niitä ei saa käyttää. Ne on hirveitä. Ja nyt voidaan todeta, että meillä on uusi kausi. Myös naapuri leikkaa nurmikkoa justiin tuossa. Ai että, se on muuten vielä pahempi, kun saadaan se nurkkakontti tuonne joskus, niin ai niin, nurkkakontti juttu, se on tuossa tulossa ihan lähiaikoina, siellä on nyt käyty kuulkaa somerolla, se tulee sitten myöhemmin, niin kuin naapuri, vaikka onko se N1 tai N2 leikkaa nurmikkoa, niin kuuluu varmaan ihan teille asti sinne tuo Stiikan ääni tuolta, mutta hetken aikaa oli jo tämän lomavideo varmaan te katsoin, oli pikkusen kuuma nimittäin, no sen jälkeen tuli onneksi niitä vähän kylmempiä hetkiä, se oli mukavaa. Nyt on taas pihalla 24 ja täällä rupeaa hiki valumaan. Eikä tämä nyt vieläkään lopu. Jahtikausi on alkanut, kylmät voisi tulla kanssa. Ja videot saa uuden väriteeman. Viime vuonna oli sininen, tänä vuonna jahtikausi on violetti. Eli kaikki videot kehystämme violetilla. Video ei ole väri. Nythän tuleekin sitten video tähän tiuhaan tahtiin, päästiin niinku alkuun taas tähän juttuun, mutta tulee hirvikiväärihomma ja kyyhkyjahtia ja sorsavideoita ja kyyhky patruuna testivideo sai paljon kommentteja ja siinähän niitä olikin sitten aika lailla, katsotaan vähän muutama kommentti. No ensinnäkin tuli se, että joka toinen kommentti oli semmonen, että jätitte testaamatta niinku parhaimman patruunan, eli selleri ja brokkoli. Kuulemma oli paras ja se jätettiin testaamatta. Ylleri, että justiin se mitä ei testattu, niin sitä on helppo todeta, että se on paras sitten. Joo, mitäs täällä sanottiinkaan? Niin kuin tässä jos Harri piti kirjoittaa, että jätitte parhaimman paukun testaamatta. Näitä oli ihan hirveästi siellä. Joo, eikä minä jaksa enää kirjoittaa, että korjataan tilanne. Mutta joo, mennään ampumaan tämäkin jossakin vaiheessa toki. Tuli siinä paljon muutakin juttua sitten, niin kuin täällä oli esimerkiksi tämmöinen. Nyt oli kyllä huono testi. Vähän huonoa suomea tässä nyt, ei ihan meinaa saada tarkkaan selvää, että mitä yrittää sanoa, mutta päättelin tästä kaiken keskeltä, että hän oli, ei tykännyt siitä, että kun oltiin niin kuin etukäteen vähän niin kuin päätetty, että Mikalla, se oli muuten Markus, oliko siksi, että oli varmaan ostanut 250 patruunaa valmiiksi, niin sen takia tämä Lamborghini tarhaaksi, se oli muuten Tordo vielä. Ei tässäkään mennyt mehtuta Suomessa kovin hyvin tämä, onko tämä monen aikaa, tähän natisee tämä mun pöytä. Onkohan tämä monen aikaan kirjoitettu niin kuin vuorokaudesta? No kuitenkin, kaksi parasta otettiin testaamatta. RC4 ja selleri brokkoli pelli otti. Eikä nämä jäi testaamatta, niin se oli huono. Mutta oli myös se, että tosiaan, että Mika on etukäteen päättänyt, että Lamborghini, mikä oli Tordo, on parhaaksi päätetty, kun oli ostanut 250 patruunaa niin valmiiksi. Ei, ei. Kyllä Markus on ostanut ainakin yli 1000 patruunaa jo valmiiksi. Että ei se 250 perusteella vielä yritä saada sitä parhaammaksi, mutta kyllä se 1000 patruunaa oli vissiin ostanut sitä, että sitten saattohan siinä olla pientä semmoista, niin kuin, että on mehtuuta Suomessa on varmaan ihan osittain oikeassakin. Mutta mulla ei ollut minkäännäköisiä. Mä olin ihan avoin kaikelle. Nää tullaan testaamaan jossakin vaiheessa. Ja, mutta hauliparvi, sen laitto, kyllä muuten pitääkin saada jo uusi nurkkapaja, kun tää vinkuu. Rasvata ei kuitenkaan. Niin, täällä oli ainakin Mikko V. Ja sitten toinen Pavetsu oli puhunut tästä, että hauliparvella on myös pituutta, että sehän ei ole niinku kaksiulotteinen ja joo, tämä on tosi monimuotoinen asia tämä niinku patruunan ja haulikon yhdistelmä ja kuviot ja kaikki hommat. Voitaisiin oikeastaan tehdä semmoinen vielä, että jossakin vaiheessa oikein perehtyä tuohon aiheeseen, niin kun mä sanon näin, niin ei varmaan missään vaiheessa perehtyä, kun ei jaksa tehdä sellaista, mutta hauliparvi, mitä haetaan, kuvio, läpäisy, kaikki tämmöiset, niin keskustellaan niistä asioista jossakin vaiheessa ja kyllä kuitenkin ne patruunat, kaikki mitä meillä oli, niin kaikilla on tappava vaikutus, kun ampuja on hyvä. Että ei ne nyt niin huonoja ollut ne huonoimmatkaan. Jos huonoin, pannaan 0-10 asteikko, niin se huonoinkin oli ehkä kuitenkin niin kuin jopa 8 tai 7 nyt vähintään. Että ei nyt ollenkaan huonoja. Että melkein sama, minkä se nyt käy sitä kaupasta hakemassa, niin kyllä sillä ampua pystyy, että ihan yhtä helposti menee ohi. Mutta se siitä, mennään näihin myöhemmin. Sorsapatruunatesti tehdään muuten kans sitten. Kuten
Sinäkin, niin kyllä minäkin aina syksyn tulle olen innoissa, että luetaan metsästä ja lehteä ja katsotaan mainoksia ja mitähän kaikkia sitä voisi taas hankkia tai mitähän muuta puuttuu ja niin edespäin. Mutta mä ekaa kertaa menin tämmöiseen, eräkellarilla oli järjestetty tämmöinen jahtikauden avajais niin kuin liikkeessä, missä oli näytteille asettajia tai silleen vaan niitä, mitä ne nyt on, tavaran toimittajia ja niiden edustajia paikalle. Mä menin sinne kans katsomaan, mitä siellä on, joten mennäänpä oikein porukalla. Jahtikauteen valmistautuminen eräkellarille. No niin, nyt tuli tänne eräkellarin avajaispäivää. Täällä on kuulemma kaikkia esittelijöitä ja muita ja hyviä tarjouksia. Mennäänpä katsomaan. No niin, nyt päästiin sisälle. Ensimmäinen osasto. Tää on se kaikkein hankalin mulle aina ollut. Fjällräveni. Niin se lausutaan, sanon nyt kerrankin oikein. Ota vaan se pois. No niin, se on Fjällräveni, joo. No niin, nyt muistetaan. Kokeillaan kerran vielä. Joo, Fjällräveni. Fjällräveni. Meni oikein. No hyvä. Teillähän on ihan loistavia tuotteita. Mä nimittäin olin veneilemässä. Joo. Ja oli hemmetin kuuma, niin kaikki tietää. Mä löysin tämmösen, missä se on? Tämä. Tämän paidan. Kato, mikä tää materiaali nimittäin on, nimittäin. Oli muuten pikkusen hyvä sitten, panna se tuohon. Pannaan tuohon, no, mä täytyy vähän ottaa lunttilappua katsoa, mitä kaikkea se sisältää, mutta se on aivan parasta. Ikinä pitänyt noin hyvää paitaa päällä, mikä hengittää 30 asteen helteessä katon. Niin, niin toimii oikein niinku. Kyllä. Hyvä. Kallistahan se on kuin mikään, mutta älä nyt viitsi. On. Ei. Mutta kallista kannattaa maksaa. Joo. Tai siis kallista kuin hyvästä. Joo, tää on polyester ja tässä on elastaa niin 16%, mutta tässä se mikä se on tässä paidassa on se, että tässä näkyy suoraan läpi tässä. Tää on tällainen näin ja tää joustaa erittäin hyvin. Hyvin joka neljään suuntaan ja sieltä se tulee se hengittävyys siihen paitaan erittäin hyväksi. Että. Oh, ja tää on niinku suoraan pesukoneen siisti ja ei rypisty. Sai pitää viikon päällä, eikä ole mitään ongelmaa. Ei tarvitse, hyvin tuulettaa vaan, niin se toimii aina. Että. Onhan nämä muutenkin ihan mahtavia näitä kaikki tuotteet tässä, ettei sen puoleen. Mutta hei, kato kun mä kysyin sitä aikaisemmin, että oliko ne rinkkoja, kun se mun tuttava pariskunta Nurmon eräjormat, jolla tuotani tuonne pohjoiseen, ja he tarvitsis rinkkoja. Oliko niitä tullut? No, mulla on just kone tässä auki, että me ei tule rinkkoja kyllä lisää tässä muutaman viikon päästä, mutta... Ja ennen 4.9. lähtevät, kuukauden päästä. Mä saan järjestelmän auki, niin katsotaan, miten löytyy. Mutta rinkkakauppa on käynyt tänä vuonna kyllä niin vilkkaasti, että jos jostakin löytyy, niin kannattaa kyllä mahdollisimman nopeasti ottaa yhteyttä tänne eräkellariin ja tuoda verkkosivuille katsomaan, mitä kaikkea tästä löytyy. Että. Kyllä, näin me tehdään. Hei, kannen katsomaan seuraavan. Mä palaan kohta uudestaan. Terve, kiitos, hei. Morjesta. Morjesta, morjesta. Täällähän on Lettermanin huoltopiste. Elikkä mikä? Lettermanin huoltopiste. Lettermanin huoltopiste, aivan oikein. Kyllä, kyllä. Elikkä täällä tarkastetaan ja että jos nyt on Lettermanin, ja... on hyvä, ei mulla ole mukana. No ei tietenkään. Eikä mulla edes ole, mulla on sellaisia pikkusia, kato vaan mitkä. Mutta on nekin hyviä, jos tuo, se Lettermanin... Tämä on niin miesten malli. Mutta Lettermanin kannattaa aina muistaa öljytä. Se on kuitenkin metalli. Öljytä. Elikkä liikkuvia osin, niin... Niin, pitäisi muistaa. Muistaa. Jos haluat pitää huolta, niin öljyä, mutta kyllä. Kuka on muuten oikeasti öljyä? Kyllä ihmiset kyllä aika paljon öljyä niitä, hoitaa. Että hoitaa niitä. Että varsinkin, jotka niinku työkseen käyttää. Että niitä on, ihmisillä on, jotka pitää niinku joka päivä niinku niin, itselläkin. Niin, totta. Niin, kyllä sitä kannattaa huolta pitää, kun sulla on kuitenkin 25 vuoden takuu. Niin. Kyllä. Sitten niitä laitettiin ja sitten teillä on jotakin lamppuja. Mitä firma tämä nyt on? Tämä meidän firma. Niin. Nordic Trail. Nordic Trail. Nordic. Se on tuttu kyllä. Kyllä. Nordictrail.fi. Olen kuullut. Sieltä olen löytyy tavara. Meillä on LED-lenserit, Stanley-edustus. Elikkä... Niin mä et sun eväät oli siellä. Ei, se on, eri keitot on tää. Niitä on kuitenkin messotapahtumaan. Niin. Mutta valtavan kestävät termospullot. Hyvät lämpöarvot ja tästä on helppo lukea, että Stanley merkkaa aina, että kauanko pitää kuumana. Eli tämä pikkupullo pitää 16 tuntia kuumana ja se tarkoittaa sitä, että se mittaus lopetetaan, kun se on 70 asteista. Aivan. Eli se on vielä kuumaa. Joo, että voi niinku, että normaalisti ottaa aamulla, kun lähtee passiin, niin kahvit mukaan, se on 2 tunnin päästä kylmää ja kamalan makusta. Tuolla ei ole. Asia. Pitää panna testiin. Ehdottomasti. Sitten on LED-lenserin valaisimet. Syksy lähestyy. Otsavalohan on nykyään ihmisillä, että sitä ei käsivalaisimia juuri, mutta löytyy ladattavat otsavalot. Näistä löytyy sitten tätä metsästysversioita, missä on punapiste, ledia ja muuta. Niin punapiste. Pystyy hämäränä, jos pystyy katsomaan vaikka vähän pimeässäkin, niin sulle ei mene hämäränäkö sitten siellä kuitenkin. Aivan joo, se on totta. Löytyy semmoiset ominaisuudet ja sitten löytyy näitä tehokkaampia 600 lumeneen ja jopa 1000 lumeneen niin kuin otsavalaisimia. Pitää tutustua ne. Sitten Lettermanin uutuuksia, räikkäsarja. Räikkäsarja. Kyllä, jota on odotettu kauan. On vain. Se menee suoraan siihen, jos on vaihtopää sovitin niin kuin veivissä monissakin työkaluissa, niin tämä räikkäsarja menee suoraan siihen.
Letermanin räikkäsarja. Se kuulostaa asialliselta. Kyllä. Ja laadun tae on Letterman. Kyllä. Hyvä. Tämä riittää mulle. Mitä sä nauriskelet siellä? En mä mitään vaan. En pääse kaupoihin. En sano mitään myytyä. Mennään seuraavaan. Sitten seuraava uhri. Ketä sitä löytyy oikein? Mennään Härkilän. Mr. Härkilä. Timo aina puhuu, että kysytään Mr. Härkilältä. Oletko sinä se? No, kyllähän se Timo silläkin nimellä tituleeraa. Onko muitakin nimiä? No, ihan perinteisesti Jarkko. Jarkko, sekin käy. Ihan hyvä. Härkilän Jarkoksi melko moni puhuttelee. Varmaan aika moni on nähnytkin. Mulla on sitä Härkilän, sitä paitaa, sitä pitkä hihasta. Mikä mulla on joka videolla melkein päällä, niin aivan loistavaa. Joo, kyllä, eli se on se Lynxin tekninen pitkähihainen teepaita, mikä hengittää hyvin ja siirtää kosteutta. Niin. Ja sittenhän mulla on ne Härkilän, en muista yhtään mitkä ne kengät oli, mutta viime riekkojahtiin katsottu, että oli hirveellä kiireellä. Olisiko ollut Timo soittanutkin sulle silloin, että pitäisi saada pirua kyytiä? Joo, vuosi. Se on itse asiassa semmoinen, se on niin kuin meidän uusin mikä se malli nyt oli? Kenkä. Se on semmoinen kuin Pro Hunter Reach. Justiin joku semmoinen. Niin. Eli tehty vähän enemmän tuonne niin kuin tunturimaisemmin, että on pikkusen jäykempi, mutta... Joo. Se oli tosi hyvä. Ainut ongelma oli vaan se, että mä otin, kun ei pysty testaamaan kokoa riittävän tarkasti, niin se ehkä on pikkusen liian mulle suuri. Että, mutta tuota, niin, muuten loistava. Ottaa sukkaa vähän lisää. Niin. Joo, kyllä. Mutta ja tietysti niin, jonkun verran pystyy vielä, niin kuin, jos pohjallisen alle laittaa. Mm, joo, kun pitäisi säätää vähän sen. Ja... Kampetta, niin silloin se... Silloin täytyy kyllä rupeaa myöntää, että kato, kun Timo sitten laittoi, että nyt tuossa kun oikein rasvat ja suihkepullot ja kaikki, niin täytyy myöntää, että mä oon nyt vuoden niitä käyttänyt enemmän tai vähemmän, en yhtään kertaa huoltanut vielä niitä. No niin. Mitenkä suuri synti se on? No kyllähän se itse asiassa nahkakengässä niin on aika iso synti. Että... No niin, no sitten, kuule, nyt me tehdään sellainen video, missä me huoletaan kengät. No niin, oikein. Saanko soittaa neuvoja sitten? Ilman muuta. Ja moni niin itse asiassa huoltaa kenkiä väärin. Ne luulee, että sitä minkkiöljyä voi laittaa niin paljon siihen kenkkään, kun se vaan immee sitä. Mutta siinä käypi silleen, että se läpäisee sen nahka ja menee siihen Koretex-kalavoon. Se on huono juttu. Koretexin ominaisuudet. Silloin ne rupeaa pettämään, se saattaa ruveta vuotamaan, mutta ei se ainakaan hengitä enää kunnolla, jos on täynnä sitä minkkiä. No niin. Nyt vähän hiki rupesi tulemaan, kun kengät on huoltamatta. Unohdetaan se, mä soittelen, kun mä rupean huoltamaan niitä. Mitäs tuota nyt sitten on, onko jotain uutuutta? No uutuuksia itse asiassa. Mikä nyt on kova sana? No tällä hetkellä ehkä kovin sana, kun on vielä aika lämpimät kelit ja pitäisi vaatteet olla hengittäviä, että ne toimii, niin näitä... Tämähän mulla onkin tämmönen. Kevyviä paitoja turvavärissä. Turvavärihan on aika lailla päivän sana, kun kyllä on sattunut vähän ikäviä tapauksia. Sitten löytyy semmoista kevyttä fliisiä siihen niin kuin päällystakiksi. Siinä on puhelintasku vasemmalla puolella ja hengittää tosi hyvin. Kyllä, eikä niillä pääsee nyt syksyn jahteihin sitten. Mutta... Kyllä. Minä lähden kyllä nyt tuota, niin kiitoksia tästä, niin seuraavaan koitokseen katsomaan seuraavia osastoja, niin mä palaan sitten, kun kenkiä huoletaan. Hyvä. Kyllä. Kiitti. Kiitos. Sitten lähdetään katsomaan täällä pihallakin jotakin. Pihallakin kuulemma jotakin osastoja. Mennään kurkkaamaan. Ohan, täällä oli koiria. Morjesta. Morjes. Mikä firma? HV Company, Remosen teema. Hardware Company. Yes, just se. Kyllä. Täällä on asetta, ei hetkinen, optiikkaa. Optiikkaa löytyy, GPO, kiikaritähtäimiä ja katselukiikareita. Ja Hikmikron lämpäreitä löytyy, lämpökameroita. Kyllä, tämmöstä. Mihinkä mä sen laitan? Ei oo mitään vielä. En mä uskalla enää, panaan tuonne. Niin tippuu pieni, kamalia. Kamalan kalliita nuo värkit. Sitten ja löytyy norjalaista äänenvaimenninta. Hei! Näppärän kokosta. Ootko sä, Timo, ei varmaan puhunutkaan sulle vielä, katsotaan, mulla on, mä oon hirvijahti. Juu. Ei millään usko, sä olet menossa. Juu. Niin mulla on ase kyllä hankittuna jo ja nyt optiikka, mutta mulla on vielä äänenvaimeni hankkimatta. No niin, mulla on hyvä idea kyllä. Onko? Kyllä. No mikä se olisi? No, tossa olisi yksi tommonen. Mikä se? Tämmönen hyvä norjalaisbrändi. Okei, okay, eli mikä se on? Se on Freer Davik, se on titaani kautta alumiinivaimentimia, keveitä. Minkä hinta siellä on? Siitä 300 eteenpäin. Niin, että ne on kuitenkin niin kuin... 149 grammaa lähtee niin kuin kolmelakasin vaimentimia. Hinnan mukaan ne on niin kuin laadukkaita. Kyllä. Mä en tiedä mitään näistä, se on vielä auki. Mutta ongelma on lähinnä se, että tota, niin toi, se kierre oli siinä Bowserissa, niin se joku 17, mikähän se oli? Joo, ei ole ongelma. Onko niitä heti saatavillakin? Aika hyvin niitä tulee nyt kuitenkin tässä. Joo, kato, kun mulla on vielä toki
ihan alkutekijössä jotain optiikkaa kiinni ja mennä reenaamaan, mutta ei kyllä, nyt pari viikkoa, kun nyt on kyyhkyjahti alkamassa, ei kerkeä mihinkään. Asia kerrallaan. Mutta tuo kyllä kiinnostaa. Joo, että... joo. Oho, ensi jo kaataa se tuo keskimalli. Keskimalli. Minkä muodon nyt voisi ottaa sitten, kun tota, niin, se on 308 Mauserin M18 Fury Act tai joku vastaava. Joo. No tota, se on ihan selvää, että isoin vaimentaa eniten ja pienin vaimentaa kaikista vähiten, mutta sitten taas, että tota, moni hakee sen kompromissin tästä keskimmäistä mallista. Eli keskimmäinen malli niinku riittäisi periaatteessa? Kyllä, 196 grammaa painaa tämä ja jatkaa piippua 11 senttiä suurin piirtein. Okei. Mitä sä nyt suosittelet sitten? No tätä. Sitä, ei tota isoa. Se on vähän makuasia, mutta kyllä tota toi on ihan hyvä vaihtoehto toi keskimmäinen koko ajan. Okei. Mehän voidaan sitä neuvottelemaan. Esimerkiksi. Kyllä. Mitäs muuta? No sit mulla on Sauer-aseita täällä. Oho. Löytyy monenlaista. Tuossa uutuus tälle vuodelle toi Sauerin, toi rosteripiippunen Sauer 100. Okei. Stainless XTA, säätöperää ja grippitukki ja niin. No se olikin kyllä muistaakseni, olikohan sekin vaihtoehtona, kun tuota niin... Olisit katsottiin. Valinnut sen. Ai, tuliko virhe vai? Kyllä. Ai. Se on sellaista. Sitten löytyy Sauerilta vaihtopiippukiväriä. Joo. Aina Afrikan Magnumeihin asti löytyy kaliberit ja niin edespäin. Kyllä. Sen verran pitää sanoa, että nehän ei voi enää kiinnosta. Okei, okei. Monia muuta saattaa kiinnostaa, niin. Mutta ei minua enää, kyllä. Koska nyt on kamalita kattoa justi hankkinut. Niin. Ei silloin saa mennä katsomaan. Niin samalla kun me ostamaan uuden auton, niin me seurataan autoliikkeeseen, katsoa vielä parempia autoja. Se on virhe silloin. Joo, ei, mennään eteenpäin. Niin. No sitten löytyy saksalaista Merkelin vaihtopiippusorvetelukkosta kiväriä ja haulikoita. Sitten löytyy Remarin haulikkoa ja Lincolnin haulikkoa. No niin, haulikkohan. Hei, mullahan onkin Lincolnin tota niin... Tuo 20 kaliberin. Joo, se on hieno asia. Oi se Lincoln. On se varmaan. Joo, mulla on itselläni kans 20 Lincoln. Niin se on tuota niin kevyt tässä, ja mukava. Itse asiassa on 20 Lincoln. Okei. Okay. Onko se just niin samanlainen? Taitapi olla. Se on vaan vasenkätinen, kun se ei ole niin minun vaan se on vaimo, mutta mä oon sitä käyttänyt kyllä kovasti. No niin. Ihan hyvää. No niin. Tai en tiedä, onko aseen vikaa vai patronin vikaa, mutta aina ei meinaa osua. Ei, todennäköisesti ei kummankaan. Oliko muuta? Siinä kaikki. Siinä oli mun pöytä. Se on hieno juttu tuota, niin me palataan tuohon äänenvaimen asiaan vielä. Jes, hyvä. Morjesta. Moi. Ja sitten, hei, täällä on tutun näköistä asetta. Mihin mä tulin? No, terve, terve. Heikki Remeksen osastolle ja Heikki, no se niin, Juha, terve. No niin, Remes. Elikkä hetkinen, tämähän mulle tuli. Joo, semmoinen. Tämmösen mä hankin ja tota, niin siinä on vielä sama kiikarikin ja siinä on vaan semmoinen ero, että tää on kasassa, mutta arvo miten mulla on. No, se on vielä varmaan vielä hyvässä vaiheessa. Optiikka on paketissa ja pikajalat on siinä pöydällä ja ase on kaapissa ja mitään ne on vielä tehnyt. No, mutta, onhan tässä onneksi vielä aikaa. Hyvin ehtii, kato. Eihän mulla ole mitään hätää, kun se hirviähti alkaa kato vasta lokakuussa. Mä paan sen sitten pari viikkoa ennen kasaa ja menen reenaamaan. Kyllä. Ja mikä voi mennä pieleen siinä aikataulussa? Mutta joo, moni asia jäisi tekemättä, jos ei ole sitä viime tippaa. Tuota, niin kyllä, se on totta. Mitäs täällä nyt sitten muuta on? Tuohan on mulle tuttu ja kyllä muillekin jo, että tuota, niin, tuo Feldjagd, miten se lausutaan? No Feldjagd se on. Ja Feldjagd, joo. Kyllä, tarkoittaa saksaksi peltopyyntiä. Peltopyynti, sillä mettää ei tarvitse mennä sitten. Joo. Kyllä se senkin kestää, joo. Käseitsetan pienoiskivääreitä löytyy sitten sieltä. No semmoista mulle ei vielä olekaan. Enkä tarviikaan vielä. En rupea myymään. No, antaa kuumeen vielä kasvaa. Joo, antaa kuumeen kasvaa. Joo, ja sitten on Mauserin kivääreitä ja Meoptan kiikareita löytyy sitten. Siinä on joku riihilakko vielä. Joo, siinä on Brunon kompo. Nämähän on jo mulla niin hyvässä mallista. Mulla on riihilakko, sitten mulla on se hirvikivääri nyt. Ja tuota niin, sitten mulla löytyy tuo Optikan se 18-kertainen. Joo, 3-18. Niin, kun se on pikajalat tuohon sitten, niin mä katson saan sitten... Kyllä, tilanteen mukaan niin, tuota vaihtoakin. Niin, että mä oon ihan pro-rupe olemaan kohta. Se on mahtava, saa nähdä, kun pääsen testaamaan, että eiköhän se ollut hyvä valinta. No on varmasti hyvä valinta. Ase on tarkka ja tuota... Niin, ja se kohtuu hintainen. No siis totta kai se... sitä yläpäätähän saa vaikka miten pitkälle, mutta en mä semmoiseen. Ei, se on niinku ihan mahdotonta hommaa, että pitää olla järki päässä myös näidenkin vehkeiden niinku hintaluokassa. Että jos en osu, niin vika on minussa. Sano vaan. No, ase antaa takuun siihen, että se joo, käy. Niin. Hyvin vastattu, hyvin vastattu. Loisto homma. Mä lähden etenemään, kiitoksia. Ei mitään, ota tuosta kuulosuojaimet, kun olet menossa ampuun. Niin, tota... Älä nyt kuule. Tää on mahtava homma. Me kato, käytiin ampumassa tuossa justiin kaverin kanssa noita kyyhkypatruunoita. Niin. Se on hukannut. Kuulosuojaimensa, sillä ei koskaan mukana niitä. No niin. Mä oon nämä reppu, niin mulla on kato aina varakuulokkeet sitten, niin, että kun sieltä puuttuu. Niin. Kyllä, kuuloa ei saa takaisin. Että nimenomaan. Terveisiä Markukselle vaan. Joo, hyvä. Niin. Kiitos.
Sitten löytyy. Ootas hetki. Nyt on sun joku taas soittaa. Ota pikku hetki. No nyt saa jatkaa. Nyt on sun meidän passi. Nytkö osu? Ruokilta ja Brakke OP. Ruokki. Elikkä täällä on nyt Kyttorp. Browningin. Kyttorp. Mikä siinä aina nimi pitää vaihtaa niin hirveesti? Mistä se johtuu? En tiedä. Tällä uskomatonta. Se ei varmaan sinun vika ole, mutta tuota niin. Kyllä. Täällä on asetta, kiikaria, optiikkaa ja vaikka ja mitä. Kyllä. Annas mennä vähän se esitellä. Saa nyt. Eli Browningin päällekkäisiä 525, 725. Maksus puolautomaateista ja nyt uusi Maksus 2. Sehän on komea. Sehän Sorsalla pitää olla tämmönen. Kyllä. Kyllä. Kyllä mullakin joku päivä tulee vielä, että pitää hankkia tuo puoliautomaatti, mutta oikein. Ei vielä ole se päivä. Ei vielä ole se lähellä. Päivä. Ehkä lähenee. Ensi vuonna voisi olla. Hiukan toiminnallisempaa muuta Derian puoliautomaattilipashaulikkoa, kaitin optiikkaa, Nighthawkin Viper lämpötähtäin. Siirron kokoinen. Niin siinä saa tuohon päähän kiinni kävevästi. Ai että. Tosi nopea pystyy käyttämään käsilaitteen, toimii myös näin. Ja Suomessa saa käyttää nyt niinku supii. Joo. Mutta ei villisika. Ei taida. Ei taida, joo. Ruotin puolella saa. Siellä saa. Mutta sitten taas jos käyttää pelkkän käsilaitteen, niin silloin homma on ok. Ja hintaa tuommoisella on? 3000. Se kyllä on, ne kyllä turkasen kalliita. Ja kehittynyt ihan älyttömästi. Ja toi laatuinen vehje viitisen vuotta sitten maksoi lähemmäs 10 000. Ja täällä on sitten käsidesiä. Ja käsidesiä löytyy. Mitäs täällä osastolla sitten? Asettahan mua ei kiinnosta enää, kun mä tulin jo hankittua vahingossa. Huomasin, että oliko virhe? Väärä valinta tullut tehty. Minkä sä olisit laittanut mulle? No tässä olisi esimerkiksi yksi hyvä vaihtoehto ollut. Säätöpakat. Mä justiin sanoin tuossa edellisessä pöydässä, että en voi kokeilla enkä halua katsoa tarkemmin, koska tulee tosi paha mieli. Ei muuta, eikö voi tullakin? Ei muuta käteen. Toinen toistaan parempaa, kato aina tuodaan. Ja joo, ei me katsota ollenkaan niitä enää. Joku muu saa tulla katsomaan. Että se on joku toisen ase varmaan. Katselukiikari, streamlight ja asevaloi. Kyllä. Jälkihommia muuhun. Niin, no kyllähän kiikaritkin aina on äärimmäisen tärkeitä ja mullakin on semmoset jotkut, no semmoset halapahalliversiot varmaan, tai mulla on se perintökiikarit. Joo. Sittenhän mulla veneellessä on ollut semmoset itse tekemät kiikarit. Ne on, ne on vain tuohon viereen kuvaan, että kannattaa päivittää. Ne on edukkaat ja toimii tosi hyvin. Nyt olisi hyvä hintanne. Mitä tämmöset kunnolliset maksaa? Se on ollut tonnin hintaluokassa suurin piirtein toimalla. Aina maksaa tonnin kaikki. Tekee ihan mitä vaan. Aina tonne. Mettälle ja sit sulla on se repussa, niin siellä on aseet ja katselukiikarit ja muut. Siellä on 10 000 se repussakin rahaa. Hyviä. Harrastukset maksaa. Se on totta. Hyi olkoa, mutta joo. Tässä on kaikkia mielenkiintoista ja se firma nyt oli se ruokki ja tuotteet löytyy eräkeleiltä. Aika hyvin löytyy kaikki. Tämä riittää mulle. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Mennään seuraavan uhrin luokse. Mitä sitten löydetään? Hei, koiratutka hommia. Ne on mulle tuttuja juttuja. Ultrakomi. Ja miehen nimi oli? Finperiere. Mikä? Finperiere. Se oli helppo. Se on helppo. Kyllä, sillä mennään. Mulla ei koiraa ole, joo. Mutta mä oon ultrakommi sitä softaa käyttänyt tuota, kun mulla on oltu Beagle jänisjahdissa. Niin joo. Siinä mä oon käyttänyt sitä. Kyllä muuta ei ole tuttuja. Että miten se trackeri, onko se niinku yhdistymässä tämä touhu vai? Joo, tai me kuulutaan nykyään samaan konserniin, eli niin, tuohon Open Air Groupiin, mutta edelleen ollaan niinku eri omat firmat. Omat softat, joo. Kyllä. Tuleeko jossakin vaiheessa yhdistyminen? Ei ole ainakaan tiiosa tällä hetkellä. Eikö tämä ole semmoinen juttu, että on trackerimiehiä, sitten ultrakovimiehiä, joo, kyllä, sitten ihan kauhea jo. Taistelu siitä, kyllä. Kuka on oikea. Näin se on pitkään. No kuka sä oot? Minä? Niin. Minähän on ultrakovimiehiä. Ai jaa! Yllätys. Hyvä juttu. Se oli ylläri. Nämä on hienoja systeemeitä. Ja joo, ja meillähän löytyy. Tämä se uusi on nyt sitten vai? Tuossa on uusi. Löytyy käytännössä niin 3 eri tutkamallia. Että jos lähdetään, niin tuolla on niin tämä Avius, mikä on VHF-pohjainen laite puhtaasti. Eli käyttää VHFyä siihen paikannukseen. Eli jos mennään semmoiseen maastoon, missä ei kenttiä ole, niin erittäin hyvä siinä. Ja sitten löytyy ihan GSM-pohjainen paikannuslaite, eli käyttää sitten matkapuhelinverkkoa. Ja etunahan tässä tulee toi Global Simi vielä mukana, mikä käyttää niin 3 eri verkkoa, eli Teliaa, DNAT ja Elisa. Kyllä. Plus sitten, jos käyt ulkomailla jahissa, niin voit samaa pantaa käyttää siellä. Ja sitten on tämä ihan niinku lippulaiva malli, eli tässä on yhdistettynä sekä tuo VHF että GSM. Niin, puoli. Siinä on molemmat. Siinä joo. On molemmat. Se toimii sitten aina. Joo. Ja eikä hintahan koira sillä sitten kertyy jo. No pikkasen silloin enemmän hintaa, että 1249 euroa. Se menee tonnin päälle jo. Joo, kyllä. Justiin sanoin tuossa jossakin kojulla, että
Tekee mitä vain, sen tonni aina menee. No näin, ihan se ihan samalla. Harraste tonni. Kyllä joo, joka sehän se on. Kojulle menee tonni aina, niin se on. Kuulostaa kivalta. Ja ideana se on sitten se, että VHF-paikka, niin sulla on tää taskussa. Sitten sulla on puhelin kädessä. Nää keskustelee niin puhelimen kanssa yhteen ja täältä tulee aina sitten niin signaali tänne. Ja no se on. Kaiken tiion koiretta sitten. Kyllä. Ja niitä vaihdetaan koko ajan uuteen, joka vuosi. Joo, joka vuosi vaihdetaan uuteen käytännössä. Kyllä. Se on. Pitää ensin hommata koira, sitten voi hommata tämmöstä. Kyllä, eikö niin? Näin se menee. Voiko ostaa ensiksi? Voi, toki. Että eka hommata tutkan, niin se on helppo hommata sitten se koira. Nyt mennään tekemään kauppaa sitten tämmöisestä. Hyvä. Kiitti. Yes, kiitos. Sitten meillä on vielä yksi täällä. No yksi koju vielä käymättä. No niin. Eläinlääkäreitä, eikö niin? Eläinklinikka Takala. Kyllä. Okei. Okay. Tässä on koiria näkynyt tuota, niin... On tässä muutama käynyt. Jotakin toimenpiteitä pikkusen tehty. Joo, on. Rokoteltu nyt lähinnä. Kyllä. Mulla ei itsellä ole koiraa, mutta tuota, niin, kyllähän se on metsästyskoiran kanssa kanssa. On paljon kaikkia, niin kuin, mitä pitää vaan ottaa huomioon. Onko se enemmän kuin tuommoisen peruspuudeli, mikä on kotona? Totta niin kai, koska kausi alkaa, niin siellä on monta asiaa ruokinnassa. Niin. Ja tokikin pitää rokotukset olla kunnossa. Ja sitten on näitä uskomushoitoja, mutta asioita, mitä... Niin. Ruokinta olisi aloitettu ajoissa, nyt ollaan jo vähän niin kuin myöhässä. Jos... Ja syömään pitää. Mä oon itse niin... aloittanut, kyllä auttaako se? Se auttaa, mutta, mutta jos koira on tota, niin kevyemmällä ruokinnalla ja nyt sitten monihan aloittaa jo niin, tuossa niin kuin riittävissä ajoin tota, niin sen energiapitoisen ruoan niin, tässäkin on sama juttu kuin ihmiselläkin, että ravinto ja lepo ja nämä on ne lähtökohdat. Niin, että silloin lääkäri pidetään loitolla, kun nämä on kunnossa. Mm-hmm. Mutta aika usein törmää siihen, että se ruokinta aloitetaan niin kuin vahvan ruoan antaminen liian myöhään ja liian äkkiä. Niin. Se näkyy kyllä vastaanotolla sitten joo tässä ja jossain sitten, vaiheessa. Jos kausi alkaa silloin, jos 20. päivä niin saa päästää koira edes irti, niin päätään. Niin silloin alkaa kausi. Milloin pitää aloittaa se ruokinnan lisääminen? No minä aloittaisin nyt sen tuossa jo heinäkuun alulta niin kuin asteittain. Eli silloin evästä ja reiniä ja... Vaatii myös liikunnan sitten lisäämisen, niin, että ei muuten, vaan pelkkää. Muutenkaan sieltä että painakaan, no, mutta, koirallakin, että... Liikunta ei laihduta, vaan se mikä menee suusta sisälle. Totta, mä oon muuten huomannut sen. Mm. Kun pitää ruokavalion kunnossa, niin silloin ollaan hyvin. Kyllä, liikunta ja ruokavalio. Joo. Ja sitten kun tarvitaan nämä rokotteet ja muut ja... Sitten näitä rauhasien tyhjääjiä kuulemma otan, niin joo, niitä pitää aina hoitaa. Niin. Se on yksi, että ne anaalirauhasethan ei ole mikään vika koirassa. Niin. Että... Miksi ne pitää, niinku, tuota, niin, mä en tiedä. Osa on uskomusta ja osa on ihan aiheellistakin. Joo. Mutta kun siinä ei suurempaa vahinkoa ei tapahdu, niin vaikka ne tyhjätään, mutta samalla näkee tietysti, että jos on tulehdusta, niin silloinhan se on ongelma. No teillä käy kaiken näistä eläintä, mutta onko ne koirat niinku pääasiassa? No meillä käy ihan, voisi sanoa, hiirestä hevoseen, että... Okei. Okay. Ei kun tarvii eläinlääkäripalveluita, niin teihin yhteyttä. Ehdottomasti. Hyvä, kiitos. No niin, kiitos. No niin. Täällä alkaa nyt olemaan hommat kierrettynä ja katsoltuna, mutta yksi juttu pitää hoitaa vielä nimittäin. Ihan pakko, niin saa lähettää terveisiä. Nyt saa lähettää. Isälle terveisiä. Hyvä, me lähdetään nyt nurkkavajaan. No niin, sieltähän me tultiin takaisin ja mukaanhan tarttu kuitenkin jotakin pientä. Eli tämmöiset Mauserin kuulottimet. Näitä voi sitten Markus aina lainata, kun sillä ei tota, niin ole kuulottimia mukana, kun mennään ampumaan. Outoa. Ei se oo, pitää olla kyllä omatkin kuulottimet. Mulla on lainassa nämä mun keltaiset täältä. Joo, ja sitten totta kai pitää olla, kun mulla on tämä vihreä, niin pitää olla myös tämmönen, mikä tämä nyt on? Wild Boar Pro. Pro villisikapaita. Elikkä... Sama muinen kuin tämä mun vanhakin. Ei muuten tarvinnut ottaa isompaa eikä pienempää paitaa. Nämä on kyllä mukavia, että tämä voisi pistää vaikka heti päälle. Panna päälle. Noin. Ai että. Ihan samanlainen tunne, väri vaan vaihtuu. Vähän niin kuin minun päässä, kun täällä on niin kuuma. Mut, mennään eteenpäin. Siellähän Marika sai lähettää terveisiä isällensä, terveisiä isälle, Marikan isälle siis. Oli kivaa, siellä oli tosi paljon kaikennäköistä mukavaa, pystyin olla ostamatta yhtään mitään oikeastaan, mutta tämmöistä ihan pientä. Mutta on se kyllä kumma, aina mitä tahansa vaan ottat, koira, tutkaa, kiikaria, aina menee tonni. Uskomattoman kallista homma, ei se ollut ennen vanhan tämmöistä. Vai oliko? En minä tiedä, saatto olla.
Joo, siinä alussahan muuten oli se Fjällrävenin kaveri, kun me opetettiin sanomaan sitä, niin mä kysyin niitä rinkkoja niille Nurmon eräjormille. Siellä on Sinikka ja Jani, terkkuja. Nurmon eräjormat löytyy Instagramista. He tykkää retkeillä ja muuta vastaavaa. Niin kun moniko tuossa siellä käymässä, mä lupasin kysellä, että onko niitä rinkkoja sillä edustajalta, kun niitä oli niin huonosti saatavilla, että ei mennyt millään löytyä. No eihän siellä ollut sitten ollenkaan ja saadaan vasta elokuun lopussa ja vaikka ja mitä, mutta sitten tuli hyvä uutinen. Nurmon eräjormat oli kuitenkin menneet käymään eräkellarilla ja tuli viestiä, että jee, nyt oli sittenkin Timo löytänyt sieltä jostakin kasa-alta just oikeat rinkat niille. Hieno juttu, he pääsevät pohjoiseen. Pitää taas seurata, miten he sieltä pistää blogia ja muualle juttuja sitten, mutta hieno homma. Mutta toinen hauska juttu oli tämä samainen Nurmon eräjormatar. Oli Mallan kanssa käymässä tuolla tyttöjen lomareissulla Tampereella. Tämä Sinikka tuli tähän, toi auto ja sitten lähti sitten ajelemaan tuonne Tampereen suuntaan, niin hän laittoi mulle ystävällisesti WhatsAppilla viestiä, että hän oli laittanut auton tuohon vaan kuvan viereeni tuohon nurkkapajan kulmalle. Ja sitten laittoi WhatsAppiin viestiä, että hän jätti avaimet tuohon pöydälle, että jos kyttikoppi sattuu valmistumaan, niin mä voin sitten siirtää Audin pois sitä edestä. En tiedä, oliko naljailua. Oliko? En halua uskoa sitä ainakaan. Mutta olihan meillä, kuulkaa hei, kun hirviahti ollaan menossa, mulla on aseen näyttö, mutta itse asiassa Mauserin M18 aseen näyttö 17. päivä Fallos poliisiasemalla Seinäjoella. Niin sattumalta, kun tänä aamuna katsoi, että mitä on tullut meidän ruokinnalle, niin olihan siellä, kuulkaa. Ai että, hirvi, tunnistan, hashtag lajin tunnistus. Siellä olisi hirvetti käymään nyt, kun musta tuli hirven metsästä ja mulla on oranssia päällä myöskin. Mutta siihen mennään sitten myöhemmin, kun Teemu goes hirviahti. Featurin mymmitrendi, kyllä. Mutta nyt tämä alkaa olemaan tässä. Seuraava video on se, kun mennään katsomaan vähän kyyhkyhommien valmisteluja. Se tulee ihan oikeasti näinä päivinä, koska tästä on enää muutama päivä kyyhkyjahdin aloitukseen. Ja sitten tulee heti seuraava video sen jälkeen, niin kyyhkyjahdin avauspäivä. Ja heti seuraavan perään sitten vielä toinen päivä. Nyt aloin kyyhkyjahdin tämän jälkeen. Kausi on startattu. Tästä tulee hieno kausi.